Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne Vantaan Jokiniemeen tutustumaan vuonna 2018 valmistuneeseen rivitalon päätyhuoneesta. Sijainti on aivan loistava. Alue on rauhallista pientaloaluetta lähellä Tikkurilan palveluita. Erinomaiset ulkoilumahdollisuudet löydät Hiekkaharjun urheilupuistosta sekä koulu- ja päiväkoti on vieressä. Jos käytät julkisia, juna-asemalle on lyhyt kävelymatka tai talon edessä on kaksi autopaikkaa huoneistolle. Mennään tutustumaan itse asuntoon. Tällä eteläpihalla nautit kesästä varmasti. Kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä, niin sovitaan yksityisesittely. Nähdään esittelyssä.